Moi! Mun nimi on Tero Ilomäki ja toimin Tampereen Viherrakennus Oyn toimitusjohtajana ja vastaan meidän operatiivisesta toiminnasta. Meillä on toimipisteet Tampereella ja Hämeenlinnassa ja työllistämme tällä hetkellä vakituisesti noin 27 viherrakennusalan ammattilaista. Tampereen toimipisteessä meillä työskentelee 17 henkilöä ja Hämeenlinnan toimipisteessä tällä hetkellä 10 henkilöä. Tämän lisäksi joka kesä me palkataan erinäinen joukko kesätyöntekijöitä, jotka toimii sitten meillä erilaisissa viherrakentamisen avustavissa työtehtävissä ja viherhoidon työtehtävissä. Tämän lisäksi vielä meillä on työmailla iso joukko aliurakoitsijoita, joita käytetään erilaisissa viherrakentamiskohteiden erityistarpeissa ja erityisosaamista vaativissa tehtävissä. Sen lisäksi meillä on paljon kouluilta oppisopimuslaisia harjoittelijoita työssä oppimassa. Tampereen viherrakennus haluaa olla strategiansa mukaisesti Pirkanmaan ja Kanta-Hämeen halutuin viherrakentaja. Tätä aihetta pitää lähteä lähestyyn kahdesta eri näkökulmasta. Eli tilaajalle me halutaan olla reilu, luotettava, laadukas toimija, joka hoitaa hommat ja asiat sillä tavalla, kun niistä on sovittu. Työntekijän näkökulmasta puolestaan me halutaan olla semmoinen työnantaja, jossa halutaan työskennellä ja jossa työntekijöihin panostetaan. Meillä on tosi kiva työskennellä, koska meillä on hyvä porukka, hyvä tiimi ja hauskaa yhdessä. Meillä on monipuolisia tehtäviä, mitä pääsee tekemään. Jokainen päivä on vähän erilainen. Meillä on yrityksessä monia eri alan osaajia ja taitajia ja me pyritään tätä roolitusta myös rakentamaan henkilöiden omien vahvuuksien mukaan ja myös sen mukaan, mikä on yrityksen tarpeet. Eli osa porukoista on puhtaasti tekee jotain tiettyä erityishommaa, esimerkiksi kivirakentamista. Osalle henkilöistä puolestaan rakennetaan moninaisempaa roolia, eli he voivat samanaikaisesti vaikka toimia kaivinkonetöissä ja viherrakennustöissä ja kivirakennustöissä. Olennaista on oikeastaan se, että kun vaan löydetään alan osaajia, niin kaikille pystytään rakentamaan sen tyyppinen urapolku, mitä kukin haluaa ja mitä haluaa tehdä. Työnkuva on hyvin monipuolinen, on paljon erilaisia tehtäviä ihan leikkivälineiden asennuksista näihin perusvihertöihin, istutuksiin, nurmikoiden tekoon. Sitten saa tehdä myös konetöitä, kauhakuormaa ja avanttia, mutta jos on halua, niin pääsee kaivinkonettakin kokeilemaan ja oppimaan. Ja sitten kun työnkuva on niin monipuolinen, niin meillä on myös mahdollisuutta, että pääsee vaikuttamaan siihen omaan työhönsä, että mitä tekee. Projektisuunnittelu on meillä iso ja tärkeä kokonaisuus, johon me halutaan ennalta jo panostaa. Eli mietitään tarkkaan etukäteen projektin vaatimat resurssit, koneresurssit, henkilöresurssit, aikataulutukset, minkälainen logistiikka työmaalla on ja näihin panostetaan etukäteen, että kun sinne mennään työmaalle, niin nämä perusasiat on silloin jo selvillä. Osa projekteista meillä on isoja, monia kuukausia kestäviä projekteja, joissa tehdään läpi kaikki viherrakentamisen vaiheet. Eli karkeimmillaan lähdetään isoista maatöistä, kaivinkonetöistä liikkeelle, tehdään erilaiset rakennekerrokset, rakenteet ja lopulta sitten edetään pintarakenteisiin, johon tehdään sitten kivetykset, nurmetukset, pensasistutukset, kuorikatteet ja niin edespäin. Osa projekteista on puolestaan todella pieniä, pienimmillään on alle viikon mittaisia, jopa ihan 1 ja 2 päivän mittaisia pieniä työmaita. Ja sitten meillä löytyy kaikkea näiden isojen ja pienien välillä.